pihalle tää? Vittu totta kai, saatana mä haluan täältä pihalle. Vittua se, kun se on saatana typeriä, hä? Meillä olisi tänään hyvä mahdollisuus. Pako. Pake perikö? Vittu mikä pako? Tää on Make. Okei, mulla on kauppatavara. Sä pääset kohta kivaan paikkaan. Make! Tope! Mitä tää tarkoittaa, saatana? Pistää se pois, meillä oli sopimus! Mulla oli sopimus sun jengin kanssa, ei suu. Kun mä tapaan sut, niin kaikki hermantalaiset on mun jengissä. Petos. Vittu se vuosipääjuhta maksaa meidän molempien kärsimyksestä. Saata! Se on tarpeen, niin mä tapan omankin jengin. Tapeta ne kaikki, saatana! Kasto. Ovat jälleen sotatannerta. Make ja hänen arkkivihollisensa Tope lyöttäytyvät yhteen tuhotakseen yhteisen vihollisensa Tuteen, joka jenginsä avulla on ottanut vallan Hervannassa. Mutta kaikki ei ole sitä, miltä se näyttää. Myrkeen ja automaattiaseen Make ja Tope tyydyttävät pohjatonta Kosta himoa. Kuka jää henkiin? Kuka nauraa viimeiset naurut? Kuka on kovin jätkä tällä kertaa? Pääosissa ovat tämän hetken kuumimmat tähdet. Andres Pass. Antti Murtonen. Oletteko se takas mun menni vai ei? Ja Matti Kuusniemi. Mitä vittua sä vikis? Eikö ookin rosvoilla paskanen loppu? Kovat jätet 2. Koston himo. Osta.